still resort to the lashing. But there's no other way. You troublesome little puppet. Just laittu viestiä. KOD. Siinä ihan tien varrella oli pari. Siinä takaa. Monta meitä tulee? Tässä on taukohuone. Täällä on taukohuone. Tässä on jääkaappi ja vesipisteet. Käytävällä oli pari vessaa. Lavaan me ei päästä, kun siellä on vielä toinen ryhmä. Niin kuin esimerkiksi Hirtto Silmukka. Pitäisikö meidän nyt tässä vaiheessa jo alkaa askartelee sitä verialustaa? Joo, voidaan. Onko siinä hyvä? Saaks vielä niinku eteenpäin? Tonne. Se on hyvä niinku sivuttaa sun. Joo. Vielä vähän jos... No niin, se on hyvä. Se siinä, joo. Sehän on aika hyvin itse asiassa. Mut sitten kun ootte asettanut niin, missä Ville tulee seisoo sun muuta. Mun mielestä tässä on niinku hyvä niinku tääkin. Tässäkin on tämmönen valo. Ville se oikein hehkutusroidi. Jumaa. Mites rumpuja sijainti? Mä käytän sittereitä kyllä mitä voi. Ei oo toi on Ei on se. Meidän pitää laittaa kyllä punaiset valot. Meidän on pakko laittaa punaiset valot. Joo. Pakko ei valot. Juha sanoo. No miksi meillä olisi se mukavaa? Peillä, se musta teit. No ois se voinut meillekin Kyllä mä tiedän, että te panette usein. Mä luulen, että se sanois. Joo, ois se voinut meillekin sanoa. Suvaku sille. Sammota noin. TikTok breakdown. Näet sä ne kaikki editit sun mielessä? Häh? Näet sä kaikki editit Joo. sun mielessä? Eli siis... Eli on joo, se on taustaa sun Joo. Eli sit kun tulee se puppet, niin sit mä oon niinku siinä vaiheessa niinku laskenut amalta. Niin. Resort to the lashing. But there's no other way. Troublesome little puppet. Puske vaan. Onko se laitettu se palvelu? No käy tarkistaa vielä, mä laitoin sen, mutta... Okei. Se loppuu, se on vaan loppunut. Teit sä semmosen biisin? Tein. Kiusallinen, että tää potel oli tyhjä. Joo. Kuullaan soittimen kanssa. Se on hyvä. Ei olla mekään vetoon.
Kiitos. Joo. Joo. Nyt mietin vasta vikajuttu, että jos mä haluan. Tai siis jos sä haluat, että Tää vittu sulla on siellä. Siellä on jotain saatanallista. Ensinnäkin täällä on meikäläisen hieno verinen huppu. Sitten mulla on tällaista veristä sideharsoa. ei noin, mutta ne toiset. Tää on mun lemppari, jos Ei, on siellä. Jätä näin vaan. Jätä näin. Se on parempi. Ei voi muuttaa sit koneella. Ei vittu tää on sisälaisia veri. No varmasti. Mistäköhän sä saattaisi johtua ja miksi sä esität, että sä et tykkää siitä? No se. Vittu toi on brutaalin näköinen. Ei oo aika näköinen. Halutaanko me laittaa verta tähän? Joo, nää näyttää semmoset, oikein semmoset paskasilta, tiiäksä? Nää näyttää semmoset paskasilta, nää on vitu brutaalin näköiset. Voin tampua sun käsiin. Otanko mun pää? Ei nyt rantulta sitä ihan vitusta. Joo, mun pitää saada sitä suullinenkin. Se riittää. I need to see your balls. Now. Tässä se femboil pose kanssa. Miten päätä vittu tulee? Ei ollut kertaakaan mun päällä. Joo, sä lopetit vaan liian aikaisin. Ota. Ihan rauhassa nyt Yes me please. Yes sir. Joo, nyt pitää laittaa kurahaalarit ulos ennen kuin pitää laittaa kurahaalarit päälle ennen kuin ruvetaan roiskimaan naudanverellä. Joo. Että koko rippulan näkyy. jep. Sit munkit tulevat pimeydestä, eli ne tulee niinku spottivalon ulkopuolelta, tulee niinku näihin kulmiin, jos kuvat tästä edestä. Suoraan edestä. Joo. Oisko sul Se pitää heittää tuntea. 15 mentorisäätöä? Drown in the field, ja sit siinä fieldin kohdassa sä zoomaat ulos ja näkyy, että Ville on näin. Voidaan ottaa se kahtena kohtaa. Voi. Se on siistiä, se zoomaas ulos. Ville laulaa. Videon lopussa Nukke on kuollut ja munkit poistuneet. Eli kun biisi tulee sen vikan nuottiin, niin munkit katoaa takas pimeyteen ja se Nukke jää yksin olla vaan niinku kokelon pää alaspäin ja se roikkuu sinne. Se on varmaan hyvä pituus. Se pitäisi olla sit silleen, että saatte niinku sidottua sen mun käsien ympärille ja sitten että se menee tähän mun keskiselän kohdalle, molemmat ketjut. Mulla on karabiinihaka mukana. Heitätte ne molemmat kiinni karabiinihaalla mun selkään kiinni. Right little man of the sea. Ei vittu, ei johtanut ihan paska! Tulee olla silleen niinku symmetrisesti. Selän takana voi olla. Onneksi mä leikkasin mun varpaan kyllä. Munkki vedä pari askel taaksepäin. Kestä. 1, 2, 3. Vasen viereen. Vasen viereen. Senu ei liiku. Kävellä vittu. Viereen. Leksi roikku kädet. Vittu, laitetaan sut kohta tänne säkkiin. Vasen viereen. Oi. Pitäisikö Munkkeen nostaa Nukke ylös? Joo. Tää on niin mä ja Senu otetaan. Yksi, 2, 3, hokka ylös. Ja pää taivaaseen. Ei kukaan näe sitä, se on musiikkivideo. Mulla on vittu ikävää, kun Juho nostaa mun, niin se on vittu nipistät mua niistä. Otetaanko uudelleen vielä? Ota uudelleen vielä. Älä nipit. Jep. Tuli Aleksille. Näet voi kohdella vaan näet päätä lisää. Tää toinen tulee alhaalta, toinen tulee ylhäältä. No kyllä. Ei sulla väliä. Ei morjens, se on vaan. Mä tuntuu nähdä tää. No, en mä tiedä. Ei lähtenytkään enää niin alas.
Jes. Onko se vähän liian nopea? Ei. Ei. Se pitää olla nopea. Onko se valmis? Kamera käy. Tuleeko sitä? Onks vielä? Tuuks te munkit seisoo tänne? Ei. Ei. Hyvä puoli. Ota sen hyvä munkin. Ja musa päälle! Kokertse, mutta. On kyllä vitusta enemmän metal käyttää oikea päätä kuin jotain tekoverta. Se oli hyvä se pieni oksennusrefleksi. Niin oli. Onks vettä? Onks vielä vettä? Onks kellään vettä? Mulla vettä. Kiitos. Mennäänkö takaisin? Vittu! Joo, takaisin ja samaa. Vittu toi oli hyvä. Vittu toi oli hyvä. Villelle vettää. Onks sä siinä? Mä oon tässä. Se oli hyvä. Otaks toinen samanlainen vielä? Ui helvetti. Ota kunnon close-up kuvaa kuule. Aloitetaanko me alhaalta? Nyt on kohta Drown in the Filth. Teekään, niin älä oksenna mun. Nyt on Drown in the Filth kohta. Eli close up, kun Hokka huutaa Drown in the Filth. Ja zoomi ulos. Paljastetaan, että nukke roikkuu. Ei. Eikö? Mä haluan auttaa vaan Villeä vittu. Me voidaan mun mielestä ihan hyvin. Pystyisikö me tehdä jotain, että kamera vähän pyörisi tästä Ville ympärillä? Vittu toi on kovaa. Vittu toi on hyvä. Mä oon vasta jälkeen. En mä nyt ees niin kovaa vittu. Tämä on vielä suunnalma.